Tere, kuudes läheb? Mä olen Jarkko ja mä ajattelin, että hakkaan tekemään tällaista videoa, että no, miksi se tuli nyt, läks kiinni. Hakkasin möttelemään täkkiä, voiko siis hakkattaa tekemään sellaiset videoisit, kuitas elektriautot laatita. Ja nyt sellisessä videossa mä näytän teille, kuitas saa virta laatijattes laatita. Sellise kartika. Se on Eesti oma eleportti. Mä arvaan, että monet, kes on söittävät elektriautot Eestistä, tiedävät, missä eleport on. Ja se tööttää Suomessa. Ja sama hinnaka, missä se Suomen oma. Vaattekö? Mulla on niin paljon näitä. Suomen oma on se. Virta. Aga mä näytän teille. Siinä videossa näytän, kuinka söittää Eleport virtalaatijattes. Siis mä tulevikus hakkaan näyttämään, että missä muut laatijat Suomessa on ja kuinka ne saa töölle. Siis kaikki ei saa selle Eleportikartika töölle. Voi osat laatijat on selle saa töölle, aga siis maksaa minkin 5 kortaa kalliin hinnan, et pole möttet. Ja niin. Tänään luntsajab. Et siis. Mä hakkaan söittää ensimmäisen virtalaatia juurta ja näytän teille, kuinka se tööttää. Niin, nyt olemme siinä, ottamme selle Eleportikaartia ja vaatamme. Ottamme juhe siitä. Ja se on virtalaatia. Läks laatimaan. Ja läks laatimaan. Väga hea. Vaatamme millä kiirosega. Se peaks olemaan 11 kilowattia. Mis reportti sieltä tuleb? Only emergency charging. Peaks vaatamaan mis asi siinä on. Äkki mun selle juhe ei läinyt korralikult kinni. Niin. Ja ei läinyt, se pistikku ei läinyt autossa kiinni, se oli natuke lumi ja jää oli siinä. Surusin natuke rohkem kiinni, niin nyt näyttää 54 kilometrit tunnissa. Ehkä siis 11 kilowattia. 11 kilowattia. Ja 11 kilowattia. Miksi se tuli kanssa lähti kiinni? Koska mä niimoodi saan tulee töölle ja... Niin, mäpä tahan näyttää teille siitä appista. Mä en tiedä, miksi se Eleporti minun telefoni, mulla olisi Suomen telefoni, se näyttää, että se on suomen kielessä, joka Eesti, se on ikka eesti kielessä. Näyttää, että laatiminen käyp. Laatiminen käyp ja... Miksi ei näitä paljon mä olen laatinut, mä en tiedä. No, vaat pole. Aga ikkakin siinä maksaa 15 senttiä kilowattitunti on siinä hint. Et tekele kun suht vähän ja keegi tuli mängimään autokasesta. Ensimmäinen lumi ja kõik rullnukit tahavad mängida. Aga no, töötab. Töötab, no miksi ei peaks tööttämään? Ensimmäistä kertaa proovisin sitä Eleporttia. No, mä ei hakkaa laatimaan siinä kauan. Lihtsalt tahtsin näytettä, että on voimalik. Ja se on virtaoperaattorin laatia. Sitten on teisiä kaakan näitä teisissä videoissa. Ja. Niin. Näytän, siinä on 2 laatijat. Nattuke pimeä siinä. Nattuke pimeä ja oliks pitänyt päivällä tulla siihen. Siinä on nattuke paremmin nähdä. Virta. Siinä onko kuitas laatitaksi ja niimoodi. Aga nyt teemme niimoodi. Panemme kaarti siihen. Pistikku ära ja... Mulla
Nii, töötab ja see oli selline video, järgmises videos laadin kuskil mujal. Ma ei tea veel kus ja mis, aga noh, vaatame. Metsi Jarkko telli minu kanali kui telli kanali. Või kuidas ma ütlen seda? No, vahet pole. Tellige ja vaatage ja niimoodi.